Nouso Rauno, TMK:ta morjesta. Tultiin taas häiritsemään meidän asiakkaita. Nyt ollaan Rautavaaralla ja Sisun kone huutaa tuolla taustalla. Eli alusta koneena meillä Valmetin 901.3, vuosimalli 2006. Tämä kone kävi meillä tehtaalla joulukuussa ja siihen asennettiin tuo TMK 250 energiapuukoura keräimellä varustettuna. Ja täällä sitä ollaan ensiharvennuskohteella nytten. Ihan pieni 55 hehtaarin alue, eli ihan muutama risu saattaa tästä lähteä kyllä. Ja lähdetään kohta katselemaan vähän tarkemmin tuota työskentelyä ja mitä se vaatii, jotta tuommoiseen vanhempaan motoon saadaan meidän energiapuukoura kiinni. Asiakas päätyi tähän meidän energiapuukouraan, koska vanhassa harvesterin päässä oli jo sähköongelmaa ja muutenkin oli vähän kulunut, niin tämä on ihan hyvä vaihtoehto, että saadaan joku tämmöinen vanhempi motokin sitten tuottamaan. Ajokoneeseenhan giljotiinikouran laittaminen on huomattavasti yksinkertaisempaa, eli sillä on valmiina kouran kiinni auki liike. Eli giljotiinikourassa niin voisin kuvitella vaikka niin, että täytyy hydrauliikkasylinteriä päästä liikuttamaan siellä. Mutta motoissa hydrauliikka menee vähän eri tavalla. Eli jos meillä on harvesterin pää tässä kiinni, niin sillä harvesterin pään sisällä on sitten venttiilipöytä ja käytännössä puomia pitkin tulee vaan meno, eli paineletku ja sitten paluu. Ja nyt kun me pudotetaan se harvesterin pää koneesta irti, niin meillä on sitten ongelma tavallaan hydrauliikan kanssa ja siitä harvesterin pään venttiilipöydästä ohjataan myös tätä pyöritintä tässä Valmetissa. No se miten me ratkaistiin tämä homma, niin tämän kotelon sisällä on sitten meidän oma venttiilipaketti, jolla sitten ohjataan näitä kouran eri toimintoja, eli kiinni auki liike, keräimen liike ja sitten tämä kaatolinkun liike. Ja ohjausjärjestelmänä, eli tehdään Usevoltin kanssa yhteistyötä, tuolta koneen sisältä löytyy sitten kosketusnäyttö, jonka näytöltä sitten pystyy päättämään, että mitä mistäkin koneen napissa tapahtuu. Ja sitten siellä on pieniä semmoisia säätömahdollisuuksia. Mutta tälleen niin kuin pähkinänkuoressa, että miten tämmöiseen motoon saadaan tämmöinen nipsutin sitten pelaamaan. Kuittinen Reijo ja firma on niin fiksu nimeltään kuin RE-PO Ranka Oy, eli tässä on aivan reporanka. Ja tämmönen ratkaisu tuli tehtyä jo. Ei ainakaan tässä vaiheessa ole minkäännäköisiä katumuksia, jotta on tullut tämä hommattua. Kieltämättä täytyy ihan sanoa, jotta ainakin tämän energiapuun tiimoilta niin erittäin pätevä vehe. Ja se on kuitenkin sen verran yksinkertainen ratkaisu johonkin motokoura, hakkuukoura, että siinä pitää jo olla sitä sähköoppia pikkusen eri lailla. Pitää olla nime oikeastaan niin kuin lukenut mies. Tammikuusta asti on ollut käytössä ja ihan koko ajan, jotta ei ole taakoja tarvinnut pitää kumminkin pienien hienosäätöjen kanssa. Jos mitään nyt tuotoksia, niin se nyt riippuu paljon puustosta tietysti ja kaikesta tämmöstä, mutta keskimäärin semmonen vuorokaudessa ehkä, eihän ne nyt mitään suuria ole, mutta jotta 50 kiinon voisi olla aika lähellä. Silläkin on nyt, kun muistaa näitä kahvoja heilittää, niin se tulloo, mutta istussahan tässä pitää olla, mutta se on tekemättä, ei saa mitään. Joutuu raakoamaan ihan. Ja muutenkin on kyllä niin ihan, mitä nyt mulla on ollut tuossa kokeilijoita, niin kaikki on ollut tyytyväisiä ja kehunneet, jotta erittäin mukava käytettävä ja yksinkertainen. Siinä ei ole niitä ylimääräisiä hiluvitkuttimia, joiden kanssa ongelmia sitten tahtoo olla, että ihan ei mitään. Osaatko yhtään sanoa, paljonko on tullut tunteja? Siitä on tullut semmonen, no ei sitä nyt loppuun luvuksi opterinyt, olisiko 1500 tuntia. Mutta on sitä tietysti, kun minä olen melkein yksin ollut, niin olen minä kyllä täällä istunut. Kyllä, kyllä.
Taustalla näkyykin aika vakuuttavan näköisiä puukasoja, mitä Reijo on tuolla kouralla tehnyt. Jos sulla itsellä on joku tämmönen vanhempi moto, mistä alkaa olla hakkuupää jo ehtoon puolella, niin ei hätää, rahallahan siitä selvitään. Mutta ei tarvitse kovinkaan montaa rahaa. Aika kustannustehokkaasti pystytään tuommoinen kiljotiinin koura laittamaan metsäkoneeseen. Soittele vaikka mulla, niin käydään tarkemmin läpi, että mitä se vaatii ja mitä varusteita siihen kouraan haluaisit. Linkki sitten tämmöiseen pidempään työvideoon löytyy sitten alta kommenteista. Palataanhan taas.